Niemenkari Toivosykkeestä terve! Ja tervehdys täältä lämpimästä Jerusalemista. Tänäänkin on lämmintä varmaan yli 30 astetta, joten on pidettävä huoli siitä, että muistaa juoda riittävästi. Ei oikeastaan riitä se, että jos on juonut riittävästi eilen tai toissapäivänä tai viime viikolla, vaan just nimenomaan tänään on juotava riittävästi, koska tänään on lämmin päivä. Täällä Jerusalemissa tai missä muualla tahansa kaupungeissa on helppo mennä kioskille ja ostaa vettä ja juoda riittävästi tai laskea sitä hanasta ja tankata itsensä. Mutta jos sattuisi olemaan erämaassa, niin siellä se ei olekaan ihan yksinkertaista, vaan täytyy varautua siihen, että matkalle lähtiessä on juotavaa mukana. Ja sitten moni toivoo löytävänsä erämaassa myöskin lähteen, josta voisi sitten ammentaa juotavaa vettä. Mä en tiedä, onko mä koskaan erämaassa sillä tavalla löytänyt lähdettä, että mä olisin ollut tosi janoinen, mutta mäkin olen löytänyt lähteen, ja tämän lähteen nimi on Jeesus. Ja mä oon huomannut sen, että joka ikinen päivä mun kannattaa astella tämän lähteen luokse. Sillä täältä lähteeltä mä löydän ilon, mä löydän rauhan, mä löydän levon. Tiedätkö sellaisina päivinä, kun tuntuu, että rauha on niinku kadonnut ja on levoton olo sisäisessä maailmassa, niin mä saatan lähteä kävelylle tai ottaa vaan sen ajan jossakin toisaalla, viettää hetken aikaa Jeesuksen kanssa ja se rauha palaa. Mä oon löytänyt elävän veden lähteen ja mä suosittelen sulle sydämen lämmöllä, että säkin etsit tämän lähteen ja käyt tällä lähteellä päivästä toiseen.